Oikein hyvää päivää kaikki. Mun nimi on Roope Lehto ja tänään kuvataan uutta Slitterio-videota. Kato, tuossa on mato. Kuolin. Tuossa on vähän isompi mato. Kuolin tolle samalle madolle. Oisko täällä Umbreoni? Umbreon! Kato, Tuukka. Kuolin. Niin kun näette, niin mä oon vähän hyvä pelaamaan. Mua ei saa haukkua. Tässä on tämmönen. Oho, kuolin. Otetaan päivän viimeinen peli. Ei oo matuja täällä. Umbreon kiitää. Miksi tässä on näin paljon näitä pisteitä? Oho, kuolin. No, kiitos kun katsoit tämän video. Mä menen kattoo Umbreon videoita nyt, moikka!